ensimmäinen luku, jakeet 3-5. There's not a lot in there, but we must go through them. Siinä ei ole kovin paljon, mutta meidän tulee käydä ne läpi. You remember where we finished off this morning? Muistat, mihinkä päätimme tänä aamuna? They came to the land of Moab. That was bad enough. He tulivat Moabin maahan, se oli jo tarpeeksi paha. But the sad thing was they continued there. Mutta ikävä piirre oli se, että he pysyttelivät siellä. They moved away from the land where God put his promise. He olivat siirtyneet pois siitä maasta, mihin Jumala asetti lupauksensa. I suppose they always thought Moab, that would be a bad place to go. Ilmeisesti aina ajattelivat, että Moab olisi paha paikka mennä. But now they had arrived there. Mutta nyt kun olivat sinne saapuneet, they thought, well, it's not so bad. He ajattelivat, että ei tämä niin paha olekaan. And obviously, Father Elimelech settled down. Ja luultavasti isä Elimelech asettui paikalleen. We don't know what the conversations were in the family. Emme tiedä, mitä perheen keskustelut sisälsivät. We don't know if the boys wanted to get back to their friends. Emmekä tiedä, halusivatko pojat päästä takaisin ystäviensä pariin. That would be very usual. Se olisi kovin tavallista. Whatever it was, friends. Mitä se sitten olikin? They dug their foundations there. He kaivoivat perustuksensa sinne. They continued there. He jatkoivat siis oleskeluaan siellä. Well, God knows what it's like. Jumala tietää, millaista se on. If we slip into the world, jos me luiskahdamme maailmaan, which is the same sort of principle, joka on samankaltainen periaate, that's bad enough, friends. Se on jo tarpeeksi pahaa. Provided we come back, it's not so bad. Mutta jos sentään palaamme takaisin, tilanne ei ole niin paha. But if we continue, that's serious. Mutta jos me jatkamme siellä, niin se on vakavaa. I used to, when I first left school and went to office, kun minä jätin koulun ja menin toimistoon. We had a lot of young men who were studying for accountancy. Siellä oli paljon nuoria miehiä, jotka opiskelivat taloustieteitä. I'd become a Christian a year before. Olen vuotta aikaisemmin tullut kristityksi. And there was one young fellow who came from a church background. Ja eräs nuori kaveri, hänellä oli seurakunnallinen tausta. I don't think he'd ever got through with God. En usko, että hän koskaan oli todella päässyt Jumalan edessä läpi. But as soon as he got into the office, mutta niin pian kuin hän tuli sinne toimistoomme, he just went right away from the Lord. Hän täysin jätti Herran. Didn't bother with the church anymore. Ei välittynyt enää seurakunnasta. And I warned him. Minä varoitin häntä. I said, you be careful what you're doing. Sanoin, kuule, varo mitä teet. You don't have to worry about me, said. Hän sanoi, ei minusta tarvitse murehtia. He said, I've always grown up in the church. Hän sanoi, että minä olen aina kasvanut seurakunnassa. And I'm just going to go out in the world for half a year. Ja minä aion mennä maailmaan puoleksi vuodeksi. And then I'll come right back. Sitten tulen takaisin. I said, not likely. Sanoin, tuskinpa. And as far as I know, friends, ja sikäli kuin minä tiedän, 40 years later, 40 vuotta myöhemmin, he's never gone back to the Lord. Hän ei ole vielä tullut takaisin Herran tyköön. Continue there. Hän jatkoi sitä tietä. Well, God wasn't going to leave them there. Jumala ei aikonut kuitenkaan jättää näitä sinne. See, we have Elimelech and Naomi. Siellä on Elimelech ja Naomi. And we have one boy and another boy. Ja sitten on kaksi poikaa. You've met the family. I've told you who they are. Olet kohdannut perheen, olen kertonut, ketä he ovat. Given you the spiritual significance for our own hearts. Ja tuonut heidän hengellisen olemuksensa merkityksen opetukseksi meidän sydämillemme. By the way, some of you may be having a problem. Muutoin jollakulla teistä voi olla ongelma. And you may be saying, ja ehkäpä sanot sydämessäsi. What right does this Clark fellow have? Mikä oikeus tuolla Clark-kaverilla oikein on? To apply all those things that he's been doing so far. Soveltaa kaikkia noita asioita niin kuin hän on tähän mennessä tehnyt. Well, I just want to remind you what the scripture says about itself. Haluan vain muistuttaa, mitä Raamattu sanoo itsestään. The scripture says this. Raamattu sanoo näin. All scripture is inspired of God. Kaikki pyhät kirjoitukset ovat Jumalan hengen innoittamia. All of it, not some of it. Ei vain jotkut niistä, vaan kaikki. And it's profitable for doctrine. Ja ne ovat hyödylliset opetukseksi. Just take that for a start. Ota vain tämä alkuun. Because I've been taking the doctrine out of here. Koska minä olen ottanut opetusta tästä. You see, the scripture is written in a wonderful way. Katso, Raamattu on kirjoitettu suurenmoisella tavalla. And you can just read something and it may not mean very much. Voit lukea jotakin, joka ei näytä paljon merkitystä. But it's one book. Mutta se on yksi kirja. Written by one spirit. Yhden hengen kirjoittama. And when you know what he says in the rest of the scriptures. Ja kun tietää, mitä hän sanoo muualla Raamatussa. It makes every sentence alive. Se tekee joka ainoan lauseen eläväksi. But I would like to urge you, dear friend. Ja minä oikein kehoittaisin teitä, rakkaat ystävät. Don't just listen to the preaching of the word. Älä vain kuuntele sanan saarnaa. You see, what I give you is second hand when you get it. Se, mitä minä annan sinulle, on jo käytettyä, kun sinä sen saat.
doctrine, but learn to get it direct from the Lord yourself. Oppi saamaan sitä tuoreesti Herralta itseltään. That'll mean you'll have to do something else. Se merkitsee, että joudut tekemään jotain muutakin. You'll have to be reading the scriptures. Sinun täytyy jatkuvasti lukea Raamattua. Now, learn to do that. Oppi tekemään sitä. You older ones as well as the young people. Te vanhemmat niin kuin nuoremmatkin. Read through your Bible. Lue läpi Raamattua. When you finish, start again. Kun pääset loppuun, aloita taas. You don't need elaborate systems of Bible reading. Ei tarvita mitään hienoja systeemeitä Raamatun läpilukemiseksi. That'll only mix you up. Se vain sotkee sinua. Start at the beginning and read to the end. Aloita alusta ja lue loppuun. You know, if you take Psalm 1 today. Jos otat psalmin 1 tänään. John 10 tonight. Johanneksen 10 tänä iltana. Genesis 15 tomorrow morning. Ja 1 Mooseksen 15 huomenna aamuna. 1 Corinthians 3 tomorrow night. Ja 1 Korintolaiskirjeen 3 huomenna iltana. Voi, voi, voi. How will you ever get to know this book properly? Kuinka koskaan tulet kunnolla tuntemaan tätä kirjaa? And yet there are systems of Bible reading just as stupid. Ja kuitenkin on aivan yhtä typeriä Raamatun lukujärjestelmiä. Begin at the beginning and go right through. Aloita alusta ja aja suoraan läpi. The only thing I would recommend. Ainoa mitä suosittelen. Be reading the Old Testament and the New Testament together. Lue mielellään molempia yhdessä, Uutta ja Vanhaa testamenttia. Yes, good balance. Tulee sopiva tasapaino. And the ratio is 10 to 3. Ja suhde on 10:3. Well, you could read 13 pages a day, couldn't you? Voit lukea hyvin 13 sivua päivässä, eikö niin? It's not a problem. Ei se ongelma ole. If you're a slow reader like me. Jos olet hidas lukija, kuten minä. It only takes 4 minutes a page. Sinä menee vain 4 minutia sivua kohti. That's only 52 minutes. Se on vain 52 minuuttia. There's ways of making your reading quicker. Mutta on keinoja tehdä lukusi nopeammaksi. And that'll do it in 29 minutes. Ja se jouduttaa sen 29 minuuttia. And you've got half an hour a day, haven't you? Kyllä sulta puoli tuntia päivästä löytyy. Kyllä. You say you haven't got time. Sanot, ei ole aikaa. That's our biggest lie under the sun. Se on suurin valhe tämä auringon alla. Yes, if anybody said to you, jos joku sanoisi sinulle, come with me downtown, tule minun kanssani kaupungille, or to buy you a new hat or a new suit, haluan ostaa sinulle uuden hatun tai uuden puvun, you would find all the time necessary. Niin kaikki tarvittava aika löytyisi. Eikö niin? Kyllä. So what's the problem? Mikä on siis ongelma? It's a heart problem. Se on sydämen ongelma. If your heart's in it, there's no problem. Missä sydämesi on, siinä ei ole mitään ongelmaa. And learn to study the word. Ja opi tutkimaan sanaa. You don't have to keep on studying. Ei tarvitse aivan kuin jatkaa tuollaista tutkimista. When you come to something you don't know what it's all about. Kun tulet jonkin kohtaan, mitä et oikein tajua. Study it. Tutki sitä. Ignorance is not a virtue. Tietämättömyys ei suinkaan ole hyve. But it can give you problems. Mutta se voi aiheuttaa kyllä ongelmia. And then learn to memorize important parts. Ja opettele ulkoa tärkeitä kohtia. It's more important than everything. Ja se on vielä, ja mikä kaikkein tärkeintä. Learn to feed on the word of truth. Opi ottamaan ravintosi totuuden sanasta. Did you hear what I said? Kuulitko mitä sanoin? Feed on the truth. Ravitse itseäsi totuudella. The Lord gave the word to Ezekiel. Herra antoi sanan Hesekielille. In the vision he handed him a roll. Ja näyssä Hesekiel sai käsiinsä kirjakäärön. And he didn't say to Ezekiel, now study it, boy. Eikä hän sanonut, että tutki tätä, poika. He said, eat it. Vaan hän sanoi, syö se. And he had to eat this roll in the vision. Hän piti syödä se kirjakäärö näyssä. Well, I've been doing that half my life. No, olen tehnyt sitä puolet elämästä. And when you eat the truth in the word. Ja kun syöt sanan totuutta. It gets down into your heart. Se painuu sydämiin. You begin to love the word of God. Alat rakastaa Jumalan sanaa. It becomes the life you live. Siitä tulee elämä, jota elät. You enjoy the scriptures then. Ja nautit siitä lähtien Raamatun sanasta. All right, verse 5. Jae 3. Elimelech's husband Naomi died. Siis Elimelech, Noomin mies, kuoli. Now, what on earth's going on? Mitä ihmeessä on tapahtumassa? Well, do you remember I said to you this morning? Muista mitä sanoin tänä aamuna. Which is better? Kumpi on parempi? To live with plenty out of the promise of God? Elää runsauden ääressä Jumalan lupauksen ulkopuolella. Or to be in the place of promise with a famine. Vai olla lupauksen paikalla nälänhädässä. At least when you're in the place of the promise. Ainakin kun on lupauksen paikalla. You can do something about the famine. Voi tehdä jotain nälänhädän suhteen. But now we have another problem. Mutta tässä on toinen ongelma. It's related to what I said. Se liittyy siihen mitä sanoin. You see, you've got two parts of this little family here. Katsokaa, tässä on kaksi osaa tästä perheestä. You've got the male part and the female part. Siinä on miesten osuus ja naisten osuus perheestä. Elimelech, he's the head of the family. Ja Elimelech on perheen pää.
So he's responsible before God. Hän on siis vastuullinen Jumalan edessä. Every husband is. Jokainen mies on siis aviopuoliso. Whether he takes the responsibility or not. Ottaapahan sitten vastuunsa kantaakseen tai ei. Doesn't matter. Ei väliä. God makes every husband responsible. Jumala asettaa jokaisen isän vastuulliseksi. And he made the decision. Ja hän teki päätöksen. What influence there was, we don't know. Mitä vaikutusta siinä oli, emme tiedä. But he built his little business there. Mutta sinne hän rakensi oman pikkuliikkeensä. He was doing very fine, thank you. Ja menestyi aika hienosti, kiitos vaan. To go back to Bethlehem. Miksi pitäisi murehtia Betlehemiin palaamisesta? Because Bethlehem was the promised land. Sen tähden, että Betlehem oli luvattu maa. And this was a little Jewish family. Ja tämä oli pieni juutalainen perhe. It didn't matter for other people. Ei se muille ollut tärkeää. Moabites could live there without any problems. Moabilaiset saattavat elää siellä ilman mitään ongelmia. But put a Jew there. Mutta ei sinne sovi juutalaista panna. It's gonna be a problem. Siitä tulee ongelma. See, people in the world, they can live in the world. Katsokaa, maailman ihmiset voivat elää maailmassa. Mutta jos ne olet Jumalan lapsi, you are no longer like other people. Et ole enää niin kuin muut ihmiset. We're a special nation. Me olemme erityistä kansaa. A peculiar people. Erityinen kansa. Separated unto God. Herralle erotettu. What's God gonna do? Mitä Jumala tekee? He tried everything. Jumala kokeili kaikkea. He wouldn't listen. He eivät kuulleet. So there's only one thing to do. Oli vain yksi asia tehtävissä. This man is responsible. Tämä mies on vastuullinen. Better take him out of the way. Otetaan hänet pois tieltä. And let's hope the others can understand. Toivotaan, että toiset nyt ymmärtävät. Friends, it's good to learn God's language. On hyvä, ystävät, oppia Jumalan kieltä. That's one reason why you should be continually reading through the scriptures. Siinä on yksi syy, miksi jatkuvasti pitäisi lukea Raamattua. So that you not only know what God does. Niin, että et ymmärrä ainoastaan, mitä Jumala tekee. But more important than that. Maa vielä tärkeämpää. You may know why God does it. Voit ymmärtää, miksi Jumala sen tekee. Anybody who knows the scriptures. Kuka tahansa, joka tuntee Raamattua. They would see the red light at once. Näkisi heti tässä punaisen valon. They would say, oh boy, boy. We got to get back, haven't we? Meidän täytyy palata, eikö niin? We better move out of here. Parasta lähteä tästä. God is trying to say something. Jumala yrittää sanoa jotakin. Now, of course, we've got to be sensible. Tietysti meidän täytyy olla järkeviä. Now, some people think the slightest little thing. Jotkut ihmiset ajattelevat, kun joku pienikin asia tapahtuu. God's trying to say something. Että Jumala yrittää sanoa jotakin. If you walk out through the door tonight. Jos sinä kävelet tuosta ovesta tänä iltana. And there is a little ridge there. Ja siinä on tuollainen pieni korokekohta. Yes. And you walking along and trip over. Ja sinä kävelet ja kompastut siihen. And you fall flat on your face. Ne menet nenällesi. If you get up and said. Jos nouset ja sanot. Was God trying to talk to me? Yrittiköhän Jumala puhua minulle? Well, maybe he is, I don't ehkäpä, know. En tiedä. But certainly I would have a word for you. Mutta minulla olisi kyllä sana sinulle. And I'd say, watch where you're putting your feet next time. Katso, mihinkä asetat suuren jalkasi seuraavan kerran. Let's not try to be super spiritual. Älkäämme yrittäkö olla superhengellisiä. But when there's a death in the family. Mutta kun perheessä on kuolema. I think it's always good to stop a minute. On aina hyvä pysähtyä hetkeksi. You know what Solomon said? Mitä Salomo sanoi? It's better to be in the house of mourning than in the house of laughter. Parempi olla surutalossa kuin iloa pitämässä. Who finds God in a comedian show? Kuka löytää Jumalan jossakin komedia esityksessä? Everybody's laughing their heads off. Kaikki naarvat niin, että pää on irrota. Who finds God? Kuka löytää Jumalan? Nobody finds God. Ei kukaan. But who finds God at the funeral? Mutta kuka löytää Jumalan hautajaisissa? Many and many a person. Moni henkilö. Yes, many a family comes back to God. Moni perhe palaa Jumalan tyköön. When one of the family dies. Kun joku perheen jäsenistä kuolee. God puts his hand on this one. Jumala asettaa kätensä tämän päälle. Better to have three. Back in the land of the promise. Parempi saada kolme takaisin lupauksen maahan. And to leave four out of the promise. Kun jättää neljä lupauksen ulkopuolelle. Understand this, friends. Ymmärrä tämä. Once you are one of God's people. Kun kerran olet Jumalan kansaa. You're not responsible for God. Et ole vastuullinen Jumalasta. But the Holy Spirit has been put in charge of us. Mutta Jumala, pyhä henki on pantu vastuulliseksi meistä. And he is responsible for us. Hän vastaa meidän puolestamme. You remember when the sheep got lost? Muistat, kun lammas katosi. The sheep didn't know how to find itself. Tämä lammas ei
voinut löytää tietään. The Savior went out for it. Ja sen lunastaja ja pelastaja lähti sen perään. Ja samassa vertauksessa, when the coin got lost, kun raha katosi, the coin didn't know how to get found. Niin ei raha tiennyt, mitenkä se voisi tulla löydetyksi. But the woman found this coin. Mutta nainen löysi sen rahan. And then when the son got lost, ja sitten kun se poika katosi, well, he knew how to get found. Hän tiesi, miten hänet voidaan löytää. The Savior went after the sheep. Vapahtaja lähti lampaan perään. The woman, speaking of the Holy Spirit, went after the coin. Nainen, joka kuvaa pyhähenkeä, lähti etsimään rahaa. Mutta isä ei lähtenyt poikaa etsimään. Hän odotti, kunnes poika tuli pohjalle. Ja sitten omilla jaloillaan hän käveli kotiin. Me olemme tällä alueella tässä vaiheessa nyt. Pyhä henki on vastuullinen meistä. Ja hän ryhtyy toimiin saattaakseen meidät oikealle paikalle. You don't have to use the Holy Spirit. Sinun ei tarvitse käyttää pyhää henkeä. It's his job to use us. Hänen asiansa on käyttää meitä. So he's responsible. Hän on siis vastuussa. It's wonderfully comforting that. Se on suuremmoisesti lohdullista. But it's dangerous if you're going to behave like this. Mutta se on vaarallista, jos käyttäytyy näin. So take the warning tonight, won't you? Ota siis varoitus varten tänä iltana. What happens? Mitä tapahtuu? Well, this boy gets married. Tämä poika menee naimisiin. And then this boy gets married. Ja sitten tämäkin. Boy. Now there's five. Nyt niitä on viisi. Well, there used to be four out of the will of God. Niitä oli neljä poissa Jumalan tahdosta aikaisemmin. But down to three. Niitä nyt olivat meillä kolmessa. But they wouldn't listen. Mutta eivät halunneet kuunnella. I tell you, God has to speak very strong sometimes. Joskus Jumalan täytyy puhua hyvin ankarasti. And they got married, and that's going to settle them down even more. Ja kun he menivät naimisiin siellä, he olivat entistäkin lujemmin Moabissa. No Jew was allowed to marry Moabites. Eikä kenenkään juutalaisen ollut lupaa mennä naimisiin moabilaisen kanssa. God had said no to that. Jumala oli sanonut ei siihen asiaan. They're not only staying there, but they're going to walk in disobedience as well. He eivät ainoastaan jääneet sinne, mutta vaelsivat myöskin tottelemattomuudessa. Mitäs Jumala tekee? On parempi saada vaikka vain kaksi takaisin lupauksen maahan. Mahlon, tämä sairaaloinen, kuolee. Ei ole ihme, että hän kuolee. Ja sitten se valitteleva. Luultavasti oli niin tyytymäinen ja valitteleva veljensä tähden, että hänkin kuoli. Nyt on kolme naista jäljellä. Ja vain yksi on israelilainen. Meneeköhän sanoman perille tällä kertaa? Well, have a look at verse 6. Katsotaan jaetta 6. Don't forget, friends. Äläkä unohda, ystävä. The Holy Spirit's more interested in you than these people tonight. Pyhä henki on kiinnostuneempi sinusta kuin näistä henkilöistä tänä iltana. That's what I like about the word of truth. Sen tähden minä pidän tästä totuuden sanasta. Thousands of years after this happened. Tuhansia vuosia tämän tapahtuman jälkeen. It's relevant to you and me tonight. Se on ajankohtainen sinulle ja minulle tänä iltana. If you got ears to hear. Jos sinulla on korvat kuulla. I remember a man. Muistan erään miehen. God called him to the mission field. Jumala kutsui hänet lähetyskentälle. And just after the call, juuri kutsun jälkeen, he got promotion in business. Hän sai liike elämässä ylennyksen. His fire used to burn for God. Ja hänen sydämensä paloi aikaisemmin Jumalalle. But, this promotion in business. Mutta tämä ylennys liike-elämässä, opportunity for a much bigger salary. Mahdollisuus paljon suurempaan palkkaan. Looked very attractive. Näytti kovin houkuttelevalta. He said, well, we'll go soon to the mission field. Ja hän sanoi, kyllä me pian lähdemme lähetyskentälle. But he didn't. Mutta hän ei lähtenytkään. He got into Moab and continued there. Hän meni Moabiin ja jatkoi siellä. He stopped going to the prayer meetings first. Lakkasi ensiksi käymästä rukouskokouksissa. Then he stopped going to the Sunday meetings. Sitten lakkasi käymästä sunnuntain tilaisuuksissa. And then he was out on the golf course with a big businessman. Playing golf with a big. Sitten hän oli pelaamassa golfia liikeystäviensä kanssa. Little daughter came into that marriage. Ja pieni tytär tuli siihen avioliittoon. She and the mother loved the Lord. Hän ja äiti rakastivat Herraa. They could see the way the father was going. Ja he saattavat nähdä sen tien, mitä isä oli kulkemassa. And they used to speak to him about it. Ja he myöskin puhuivat hänelle siitä. Until he got so rough about it. Kunnes hän kävi niin ankaraksi siitä asiasta. They said nothing, they just prayed. He eivät enää puhuneet mitään, he vain rukoilivat. One day he was in his office. Eräänä päivänä hän oli toimistossaan. Phone call, come home at once. Tuli puhelinsoitto, tule heti kotiin. He rushed out, took a taxi and raced home. Hän otti taksin ja kiirehti kotiin. He came into his house. Kun hän tuli taloonsa,
friend of his, the doctor, called him. Eräs hänen ystävänsä lääkäri oli soittanut hänelle. Took him into another room first. Vei hänet ensiksi toiseen huoneeseen. Said, now listen. Hän sanoi, kuulehan. Just be steady, huh? Ole nyt rauhallinen. But I'm telling you this. Mutta kerron sinulle tämän. There's not that hope for your little girl. Ei ole tämän vertaa toivoa pikkutyttärelläsi. She'll be dead in a few days. Muutaman päivän sisällä hän kuolee. Do what you can for. Tee mitä voit hänen hyväkseen. The last words of that little girl before she died. Sen pikkutytön viimeiset sanat ennen kuin hän kuoli. Daddy, won't you come back to Jesus? Isä, etkö tule takaisin Jeesuksen tyköön? She died. Ja niin hän kuoli. And then, ja silloin, when she had died, kun tytär oli kuollut, when he couldn't fetch her back, kun hän ei voinut enää noutaa tytärtään takaisin, he dropped on his knees at the bedside. Hän putosi polvilleen siihen vuoteen viereen. Got his way back to God. Ja löysi tiensä takaisin Jumalan tyköön. Months later, they were on the mission field. Ja kuukautta myöhemmin olivat lähetyskentällä. Yes, hallelujah. Well, God speaks, friends. Jumala puhuu, ystävät. That's why it means something to us tonight. Sen tähden se merkitsee meille jotain tänä iltana. Look at verse 6. Jae 6. Then she arose with her daughters. Silloin hän nousi minioineen. Took a lot to get her moving, didn't it? Paljon tarvittiin ennen kuin hän oli liikkeellä. Took 3 funerals to get this dear woman moving. 3 hautajaista piti pitää ennen kuin tämä nainen lähti liikkeelle. That's a lot to get some folks moving. Joskus tarvitaan paljon ennen kuin ihminen lähtee liikkeelle. Remember Jonah, the great prophet? Muistatko Joonan, suuren profeetan? God called him to go and preach at Nineveh. Jumala kutsui hänet saarnaamaan Niiniveen. But he wasn't going to go there. Mutta hän ei ollut valmis lähtemään. He thought he had good reasons. Hän luuli, että hän oli hyvät syynsä. He knew how compassionate God was. Hän tiesi, kuinka sääliväinen Jumala on. I'm not going to preach on there. Hän sanoi, minä en mene sinne saarnaamaan. If I go and preach, they'll repent. Jos minä menen saarnaamaan, ne tekevät parannuksen. If they repent, you'll go and forgive them. Ja kun ne tekevät parannuksen, niin sinä annat anteeksi. Next thing is you'll be using them to punish Israel. Ja seuraavassa vaiheessa käytät heitä Israelin rankaisemiseksi. They tried to run away from God. Niin hän yritti paeta Jumalaa. Fancy trying to run away from God. Kuvittele, että joku yrittää paeta Jumalaa. You're running this way. Juokset tähän suuntaan. You think God's behind you. Luulet, että Jumala on takanasi. Suddenly a hand takes you from the front. Yhtäkkiä joku tarttuu sinua edestä. You run right into God. Juokset suoraan Jumalaa päin. Yes, but some here are trying to run away from God. Mutta jotkut täällä yritätte juosta Jumalaa pakoon, eikö niin? Yeah, but it's only when God shut him up in whale belly prison. Muista, että sitten vasta kun Jumala sulki hänet sinne valaan vatsan kappeliin. And God put the key in his pocket and went away. Ja taikka vankilaan ja pisti avaimet taskuunsa. But you read these great words. Sitten luemme nämä suuret sanat. Then Jonah prayed. Sitten Joona rukoili. Sitten Joona rukoili. Yes, it took a lot to get old Jonah praying. Paljon tarvittiin ennen kuin Joona rukoili. I wonder how much it's going to take to get the Finnish nation praying. Kuinkahan paljon tarvitaan, että Suomen kansa alkaa rukoilla? Do you remember the last time Finland really prayed? Muistatko, kun viimeisen kerran Suomi todella rukoili? It's when the Russians were taking your country. Se oli silloin, kun neuvostoliittolaiset uhkasivat ottaa maanne. The president's wife went on the radio. Ja presidentin vaimo puhui radiossa. And asked every Finn to pray. Ja kehoitti jokaista suomalaista rukoilemaan. That stopped everything. Ja se pysäytti. Eivätkä venäläiset enää saaneet vallatuksi aluetta. And now, what now? Mitäs nyt? There's a national need, friends. On kansallinen hätä. More than you had at that time. Enemmän oikeastaan kuin silloin. Because now your country's been taken over from the inside. Koska nyt teidän maanne on joutumassa sisältäpäin vallatuksi. Let me ask you this. Sali minun kysyä. How much more is it going to take? Kuinka paljon enemmän tarvitaan? Before Christians really begin to pray. Ennen kuin kristityt todella alkavat rukoilla. We have intercessors for Finland. Meillä on Suomen esirukoilijat. We have 19 countries praying for themselves. Meillä on 19 maassa tällaiset. And it's not easy to get Finnish people to pray for Finland. Eikä ole helppoa saada suomalaisia rukoilemaan Suomen puolesta. I would have thought Finns would really pray for Finland. Minä ajattelin, että suomalaiset kyllä todella rukoilisivat Suomen puolesta. Oh no, it's very hard. Ei, se on kovin vaikeata. We only ask for an hour a week. Me pyydämme vain tunnin viikossa. An hour a week. Tunti viikossa. How are we going to get an hour a week? Kuinka se voidaan järjestää? Well, when you've used 1 hour for prayer. Kun olet käyttänyt yhden tunnin rukoukseen. You've still got 167 in the week. Niin vielä on jäljellä 167 tuntia viikosta. So that's not very much, is it? Ei se kovin paljon ole vai mitä? Why won't Christians pray? Miksi kristityt eivät tahdo rukoilla? Because we're too busy with other things. Koska me olemme liian täynnä muita tehtäviä. Yes, thank God there are a few who are praying. Kiitos Jumalalle, että on muutamia, jotka rukoilevat. The situation would have closed long ago. Muuten tilanne olisikin lukkiutunut jo aikoja sitten.
But I wonder when the history of Finland is written. Mutta mietin vain, kun Suomen historiaa kirjoitetaan. How it's going to read in verse 6. Kuinka se kuuluu tämän kuudennen jakeen kohdalla? Then the Christians arose and prayed. Silloin kristityt nousivat ja alkoivat rukoilla. I can tell you this, friend. Voin sanoa tämän, ystävät. There is a spirit of prayer in Finland. Suomessa on rukouksen henki. But not many have it. Mutta monella sitä ei ole. Now develop it, friends. Kehittäkää sitä. Don't wait for a crisis. Älä odota kriisitilannetta. We learn to seek God continually. Jos me opimme jatkuvasti etsimään Jumalaa. It's the devil who'd be having the crisis. Niin silloin paholaiselle tulee kriisitilanne. Instead of the church. Sen sijaan, että se tulee seurakunnalle. She arose with her daughters-in-law. Hän nousi miniöineen. She might return from the country of Moab. Palatakseen Moabin maasta. I like the way the Holy Spirit's written that, don't you? Pidän siitä, miten Pyhä Henki on tämän kirjoittanut. Really, if you were a journalist. Todella, jos olisit journalisti, lehtimies. You wouldn't write it that way. Ei näin, et näin kirjoittaisi. You would write it this way. Vaan tällä tavalla. She arose with her daughters-in-law. Hän nousi miniöineen. That she might return to Bethlehem. Palatakseen Bethlehemiin. No. That's not the way the Holy Spirit sees it. Mutta näin Pyhä Henki ei asiaa näe. Because you can return to Bethlehem and leave your heart in Moab. Sillä sinä voit palata myöskin Bethlehemiin ja jättää sydämesi Moabin maahan. And that's what destroyed Mrs. Lot. Ja se tuhosi muun muassa rouva Lotin. You remember what the angel did, don't you? Muistat mitä enkeli teki, eikö niin? One of them took the two daughters. Eräs heistä otti kaksi Lotin tytärtä. Took them out of the city of Sodom. Ja vei heidät Sodoman kaupungista. The other one grabbed Lot and his wife and took them out. Toinen otti Lotin ja hänen vaimonsa ja vei heidät ulos. Menkää nyt, älkää katsoko taaksenne. But Mrs. Lot left her heart in Sodom. Mutta rouva Lotin sydän jäi Sodomaan. And she was destroyed as if she'd never left the place. Ja hän tuhoutui aivan niin kuin ei olisi sieltä lähtenytkään. Let's understand this about repentance. Ymmärtäkäämme tämä parannuksesta, ystävät. Repentance is not just turning to the Lord. Parannus ei ole vain kääntymistä Herran puoleen. It's turning from sin vaan to the Lord. Kääntymistä synnistä pois Herran puoleen. This is what disturbs me so greatly in our century. Valtavasti häiritsee sisintäni nykyisessä ajassa. So much is talked about faith. Niin paljon puhutaan uskosta. And the people are reaching for faith. Ja ihmiset ojentavat kättänsä uskon puoleen. And God is commanding repentance. Mutta Jumala käskee parannusta. What's the good of turning to God? Mitä hyödyttää kääntyä Jumalan puoleen? And the heart's still going the other way. Kun sydän edelleen kulkee entiseen suuntaan. Lord, I want you. Herra, minä haluan sinut. What for? Miksi? Well, save me from going to hell. Pelasta minut joutumasta helvettiin. Yes, but why don't you turn from the thing that's taking you there? Miksi et käänny pois niistä, jotka vievät sinut helvettiin? I thank God for the way this is written, friend. Minä kiitän Jumalaa siitä, miten tämä on kirjoitettu. She arose. Hän nousi. That she might return from the country of Moab. Palatakseen takaisin Moabin maasta. There would never be any going back to Moab. Ei mitään paluuta enää Moabiin. She went out forever. Hän lähti sieltä lopullisesti. Kiitos Herralle. Now this is what I don't see enough. Ja tätä minä en näe tarpeeksi. People tell me that they've become Christians. Ihmiset sanovat tulleensa kristityiksi. They've been born again of the divine spirit. Uudesti syntyneet Jumalan hengestä. Then why keep returning to worldliness? Miksi sitten pitää palata takaisin maailmallisuuteen? Why wallowing in sin? Miksi sinne takaisin syntiin? Why still being guided by self? Miksi edelleenkin noudatetaan oman minän opastusta ja johdatusta? And I find that everywhere. Ja minä havaitsen sitä joka paikassa. You know, Lord, come and bless. Herra, tule ja siunaa. Come and bless. Tule ja siunaa. What do you think he is? Luetko sinä, mitä luet hänen olevan? Taivallinen koira. You just whistle him up when you want something. Vihelät vain, kun tarvitset jotakin. And he comes running along. You know? Ja hän tulee juosten kiireellä. Yes, but that's how some are treating God, friend. Kuitenkin näin jotkut juuri kohtelevat Jumalaa. They're still living with self in the center. Elävät edelleenkin oma minä kaiken keskipisteenä. How can you become a disciple like that? Kuinka sillä tavoin voi tulla opetuslapseksi? So, well, I must still make my own decisions. Sanot, minun täytyy vielä tehdä omat ratkaisuni. Not when you're a Christian, you don't. Ei, kun olet kristitty, et tee. Those days are finished forever. Ne päivät ovat ohi lopullisesti. You see how many of us have not finished with it yet. Näet, miten monet meistä emme ole vielä päässeet. Tästä so when you turn to the Lord, what do you do? Kun käännyt Herran puoleen, mitä teet? You turn from three things. Käännyt kolmesta asiasta. We turn from the world. Me käännymme maailmasta Jumalan puoleen. We turn from sin to God. Me käännymme synnistä Jumalan puoleen. And bigger than all. Ja kaikkein suurimpana. We turn from self
to God. Me käännymme omasta minästä tai itsekkyydestä Jumalan puoleen. Take this to your heart, friends. Ota tämä sydämellesi. And don't forget to measure yourself before the meeting's through. Ja äläkä unohda mitata itseäsi näillä asioilla, niin kuin kokous on ohi. Now she heard in the country of Moab, the Lord had visited his people and giving them bread. Hän oli kuullut Moabin maassa, että Herra oli pitänyt kansastansa huolen ja antanut sille leipää. Well, I don't know how long that was. En tiedä, kuinka kauan sitä oli ollut. It seems to me, when there's all these funerals, it must have taken a long time. Minusta näyttää siltä, että kaikki nämä hautajaiset sentään olivat vaatineet pitkän aikaa. So why did you talk to me so much about verse 1? You asked me why did you talk so much about. Kysyt minulta, miksi puhuin niin paljon ensimmäisestä jakeesta. The famine ended anyway. Joka tapauksessahan nälänhätä loppui. Oh yes, there's two ways of doing things. On kaksi tapaa tehdä asioita. The judgment can work itself to its end. Tuomio voi tehdä työnsä päätökseen asti. Or there's God's way through. Tai sitten on Jumalan tie siitä voittoon. Now, just turn for a moment to Judges chapter 6, would you? Kääntääpä hetkeksi Tuomarien kirjan 6. Tells us in the first verse. Siinä ensimmäisessä jakeessa meille kerrotaan. Children of Israel did evil in the sight of the Lord. Mitenkä Israelin lapset tekivät pahaa Jumalan edessä. And the Lord handed them over to the Midianites for 7 years. Ja Jumala antoi heidät midianilaisten haltuun 7 vuodeksi. Now, there was nobody to solve the problem. Siellä ei ollut ketään, joka olisi selvittänyt ongelman. We're living in the days of these judges. Me, we are. Yes, here. Kun he elivät noiden tuomarien päivissä. And so nobody can deliver the nation. Kukaan ei voinut vapauttaa kansakuntaa. And there wasn't anybody God could use. Ei ollut ketään, jota Jumala olisi voinut käyttää. So it went right through the 7 years. Niin meni 7 vuotta. But thank God at the end of that. Mutta kiitos Jumala, että sen lopussa. The children of Israel had an urgent prayer meeting. Israelaisilla oli oikein todellinen hätäinen rukouskokous. In verse 6 they cried to the Lord. Jakeessa 6 sanotaan, että he huusivat Herran puoleen. First of all, God sent his word. Ja ensiksi Jumala lähetti sanansa. And then God raised up his deliverer. Ja sitten Jumala herätti vapauttajansa. But see from the beginning. Mutta katso alusta. 7 years judgment. 7 vuotta tuomiota. And when the judgment is finished. Ja kun tuomio on ohi. Nobody had delivered the nation. Ei kukaan ollut vapauttanut kansaa. God delivered them himself. Sitten Jumala itse vapautti hänet. Now friends, we have an amazing picture of this in history. Meillä on hämmästyttävä kuva tästä historiassa. The Jewish nation. Juutalainen kansa. Boy, boy. What a nation is this? Mikä kansa se onkaan? There's no other nation kept its identity like this one. Ei mikään muu kansa ole säilyttänyt omaa identiteettiä niin kuin tämä. You know, the British nation is a couple of thousand years old. Tiedätte, että Englannin kansakin on 2000 vuotta vanha. We don't speak the same English. They spoke 200 years ago. Me emme puhu samaa englantia edes, mitä 200 vuotta sitten puhuttiin. But if you go down to Jerusalem tonight. Mutta jos menet tänä iltana Jerusalemiin. They're not only speaking Hebrew. He eivät ainoastaan puhu hebreaa. They're speaking exactly the same Hebrew that Jeremiah spoke. Vaan he puhuvat samaa hebreaa, mitä Jeremia puhui. Exactly the same. Tarkalleen samaa. Except for new words like motor car, dishwasher. Paitsi jotkut uudet sanat kuten autot ja astianpesukoneet ja. Because old Jeremiah he never had those things. Jeremian aikana sellaisia ei ollut. How does a nation preserve like this? Kuinka kansa voi näin säilyä? Well, that's a subject all of its own. Se on oma, aivan oma aiheensa. It's a miracle of God. Se on Jumalan ihme. But do you remember what that nation cried when they crucified Jesus? Mutta muista, mitä tuo kansa huusi, kun he ristiinnaulitsivat Jeesuksen. His blood be on us and our children. Tulkoon hänen verensä meidän ja meidän lastemme päälle. Yes, that judgment has lasted for nearly 2,000 years. Se tuomio kesti lähes 2,000 vuotta. Have the Jews ever repented? Ovatko juutalaiset koskaan tehneet parannusta? No, they haven't. Ei. But the time has finished now. Mutta aika on tullut nyt täyteen. The time of God's visitation of judgment is ending. Jumalan tuomion vierailun aika on loppumassa. So what do you see God doing, friend? Mitä näemme siis Jumalan tekevän? You see God pulling them together. Näemme, että Jumala vetää heidät jälleen yhteen. Raising them up.
nostaa heidät esiin. For his own name's sake. Oman nimensä tähden. And you see, this is the thing. Ja tässä on itse asia. We can just leave things go. Voimme antaa asioiden mennä vain. But it could be 40 years. Saattaa mennä 40 vuotta. And what if you die before that's finished? Entäs jos kuolet ennen kuin se on ohi? Then there's no hope. Ei ole mitään toivoa. Could be 2000 years and you won't last that long. Saattaa mennä 2000 vuotta ja niin kauan sinä et kestä. Could be 7 years if you're lucky. Saattaa mennä 7 vuodessa jos olet onnekas. You remember what God said to David on one occasion? Muistatko mitä Jumala sanoi Daavidille eräässä tilanteessa? To judge the nation. Minä aion tuomita kansan. I've got to do it. Minun täytyy se tehdä. Because you've come to the point where I must do it. Koska olette tulleet sellaiselle paikalle, missä minun täytyy tuomita. Now choose what I'll do. Valitse nyt, mitä minä teen. You can either have a 7 years famine. 7 vuotta nälänhätää. Or you can run away from your enemies for 3 months. Tai sitten pakenet vihollisiasi 3 kuukautta. Or you can have a plague that I will send for 3 days. Sitten tulee vitsaus, jonka minä lähetän 3 päiväksi. David sanoi, how do I choose? Miten minä valitsen? I can't choose. En minä osaa valita. The one's as bad as the other. Toinen on yhtä paha kuin toinenkin. They're all terrible. Ne ovat kaikki kauheita asioita. But David did a wise thing. Mutta David teki viisaan asian. He said, I put myself in the hands of the Lord. Hän sanoi, minä haluan panna itseni Herran käsiin. Lord, you decide what to do. Herra, sinä saat ratkaista, mitä tehdään. God gave them 3 days. Ja Jumala antoi heille 3 päivää. It was a pretty bad plague. Se oli aika paha vitsaus. And God would rather end it quickly, friends. Ja Jumala mieluummin saattoi sen nopeasti päätökseen. And you know, his grace is such. Ja hänen armonsa on sellainen, that though there is on us an eternal judgment, että vaikka meidän yllämme on iankaikkinen tuomio, because we've repented and turned to God, koska olemme tehneet parannuksen ja kääntyneet Jumalan puoleen, he's cut it short. Hän on lyhentänyt sitä, because Jesus died for us, koska Jeesus kuoli edestämme, and draws us into his abundant mercy. Ja hän vetääkin meidät tähän runsaan armonsa yhteyteen. Well, look how she goes back in verse 7. Katsotaan, miten hän palaa jakeessa 7. She went forth out of the place where she was. Hän lähti siitä paikasta, jossa oli oleskellut. Never mind the daughters-in-law for the moment. Jätetään pois mielestä ne miniat hetkeksi. They can take care of themselves. He hoitavat kyllä itsensä. Let's just talk about Naomi. Puhutaan nyt vain Noomista. She's gonna go back now. Hän on menossa takaisin. Thank God she's got the message. Kiitos Jumalalle, että hän on ymmärtänyt sanoman. And she's got the encouragement. Ja on saanut myöskin rohkaisun. The visitation of judgment is finished. Tuomion aika on Israelissa ohi. The Lord has come back to Bethlehem with bread. Herra on palannut Bethlehemiin leivän kanssa. And so she lifted up her eyes. Niin hän nosti silmänsä. And she decided to go back home. Ja päätti palata kotiin. Yes. Remember the two things. Don't forget. Muista 2 asiaa, älä unohda. From Moab to Moabista Bethlehemiin. Right. Now, what the Spirit of God shows us here is very beautiful. Ja mitä Jumalan henki tässä meille näyttää on jotain hyvin kaunista. Because, for instance, koska esimerkiksi, if anybody in the meeting realizes, jos joku kokouksessa tämän huomaa, that you're not in the right place with God, et et ole oikeassa Jumalan suhteessa, and you want to get back to God, ja haluat palata Jumalan tyköön, or somebody you know is in that position, tai joku, jonka tiedät, on siinä tilassa, and you want to help them back to God, ja haluat auttaa häntä takaisin Jumalan tyköön, what do you do at that point? Mitä teet siinä vaiheessa? There's a perfect recipe for it. Tässä on täydellinen resepti. She went straight out of where she was. Hän lähti heti siitä, missä oli. In fact, she didn't wait for her heart to move. Ei hän odottanut, että hänen sydämensä jollakin tavalla lähtisi liikkeelle. She didn't wait for a bus to come from Bethlehem. Eikä hän odottanut, että Bethlehemistä tulisi linja-auto. Because there were no linja-auto. Koska sellaisia ei ollut. She just got her own 2 feet on the job. Hän vain nousi 2 omalle jalalleen tätä työtä varten. God isn't far away, friends. Jumala ei ole kaukana, ystävät. But even if he was a millimeter away. Mutta vaikka hän on vain millimetrin päässä. It might as well be a million miles if he's blocked the road. Hän saattaisi yhtä hyvin olla 1 000 000 kilometriä, jos kerta hän on estänyt tien. Eikö niin? In fact, he isn't even a millimeter away. Tosiasiassa hän ei ole edes millimetrin etäisyydellä. Scripture says he fills the heavens and the earth. Raamattu sanoo, että hän täyttää taivaat ja maan. So if he left me, where would he go? Jos hän minut jättäisi, minne hän menisi? Because he fills everything. Koska hän täyttää kaiken. Kiitos Herralle, he's got nowhere to go. Ei hän ole mitään paikkaa, mihin mennä. But it can seem like he's a million kilometers. Mutta se voi näyttää, niin kuin olisi kysymyksessä 1 000 000 kilometriä. How's this woman going to get back? Kuinka tämä nainen pääsee takaisin? Right where she was. Juuri siinä, missä hän oli. She turned her feet and made them move.
Hän käänsi jalkansa ja pani ne liikkeelle. How long ago was it you went away from the Lord? Kuinka kauan siitä on, kun sinä erkanit Herrasta? 20 years? 20 vuotta. How do I get back to God? Miten minä palaan takaisin Jumalan tyköön? Turn your feet around and start to move. Käännät jalkasi ja alat liikutella niitä. I'm talking about spiritually. Minä puhun tietysti hengellisesti. What was it took you away from God? Mikä otti veisnut pois Jumalan luota? Turn your feet back there and fix it. Käännä siinä kohdalla jalkasi toiseen suuntaan ja pane asia kuntoon. Kyllä. Let me illustrate something just very simply. Haluan yksinkertaisesti kuvata jotakin. I used this illustration here before. Olen käyttänyt tätä kuvausta aikaisemminkin. A friend of mine traveled 1700 kilometers. Eräs ystäväni matkusti 1700 kilometriä. To get to some meetings I was having. Päästäkseen eräisiin kokouksiini. And he came for a couple of weeks. Hän tuli pariksi viikoksi. He was a businessman. Hän on liikemies. Had a big car. Hän oli suuri auto. He wanted the holiday. Hän halusi lomaa. And he wanted to get into the meetings. Hän halusi päästä kokouksiin. He felt the need of blessing. Koska hän kaipasi siunausta. Well, he came 1700 kilometers. Hän ajoi 1700 kilometriä. And he got right into the meetings. Ja hän tuli aivan sinne kokouksiin. God had his hand there when he came. Mutta Jumalan käsi oli vastassa, kun hän tuli. Several times he wanted to come to the front. Useita kertoja hän yritti tulla esiin. But he felt like his hand was there. Mutta hän tunsi, että käsi oli vastassa. Until the last night. Kunnes tuli viimeinen ilta. And he came. Silloin hän tuli esille. Got on his knees at the front of a whole lot of other people. Polvistui sinne eteen monien muiden ihmisten kanssa. He was a Christian. Hän oli kristitty. A Christian of many years. Ollut kristitty monta vuotta. A leader too. Ja myöskin kristillinen johtaja. And there he was. Siellä hän oli. And when I saw him, my heart rejoiced. Ja kun minä näin hänet, sydämeni iloitsi. I said, well, praise the Lord. Ylistys Herralle. At last he's come. Lopultakin hän on tullut. I knew he was in need. Tiesin, että hän oli hädässä. But I turned around. Käännyin ympäri. Talking to one or two others. Puhuin parille muulle henkilölle and siinä. When I turned back, just a few minutes. Ja kun muutaman minuutin päästä käännyin takaisin. He was gone. Hän oli mennyt jo. I thought, oh dear, how sad. Minä ajattelin, että voi miten murheellista. What a pity. Mikä vahinko. Never mind. Leave it. No, jätetään asia. We went on with the others. Jatkoimme näiden muiden kanssa. A long time after, at least half an hour. Pitkän aikaa myöhemmin, ainakin puoli tuntia oli mennyt. I happened to look back. Vilkaisin uudestaan sinne. Here he was again. Hän oli tullut takaisin. Kiitos Herralle. That's great. Ajattelin, tämähän on suurenmoista. And he got through with God. Ja hän todella pääsi läpi Jumalan edessä. Like an express trainer. Aivan niin kuin pikajuna. Amen. And I was so delighted. Ja minä olin niin riemuissani. I love this brother. Mä rakastan tuota veljää. And after the meeting. Kokouksen jälkeen. He told me what had happened. Hän kertoi, mitä oli tapahtunut. He said, on the way here, brother. Hän sanoi, että matkalla tänne. I was driving up and something went wrong with my car. Minä ajoin autollani, jotain meni vikaan siinä. So I stopped at one of the towns. Pysähdyin erääseen kaupunkiin. And I got the garage to fix it. Ja pyysin, että eräässä korjaamossa se korjattiin. And the mechanic left a lovely pair of pliers in the back of my car. Ja mekaanikko jätti oikein suurenmoiset pihdittäjät kuin sellaiset sinne autoni perään. And he said, the next time I open my car, hundreds of kilometers. Seuraavan kerran avasin autoa, niin sitten satojen kilometrien päässä. And I saw these wretched pliers. Ja näin nuo surkeat työkalut siellä. I said to myself. Sanoin itsekseni. Well, son. Kuulehan poika. You've gained a lovely pair of pliers free of charge. Olet saanut ihan ilmaiseksi hienot pihdit. In other words. Toisin sanoen. He purposed in his heart. Hän sydämessään ajatteli. To steal the pliers. Varastaa ne itselleen. They were not his. Ne eivät olleet hänen. But he just welcomed them to himself. Mutta hän lausui ne tervetulleeksi. And he said, every time I wanted to go forward. No aina kun minä yritin tulla esiin. There was this pair of pliers in front of me. Niin ne pihdit olivat edessäni. And I couldn't get to the front because of this pair of pliers. Enkä päässyt sinne eteen, koska ne pihdit olivat välillä. See, every time he wanted to get through to God. Aina kun hän halusi päästä läpi Jumalan edessä. God just held up the pliers. Jumala piti näitä pihtejä. And he couldn't get there. Eikä hän päässyt. And he says, on the last night. Hän sanoi viimeisenä iltana. He said, I determined I'm getting through. Minä päätin, että nyt täytyy tulla voitto. And when I knelt at the front. Ja kun polvistuin eteen. There's the pair of pliers. Siellä ne pihdit olivat. He said, I couldn't stand it anymore. En voinut kestää sitä enää. He said, I got up from there. Minä nousin siitä. I went out to my car. Menin autooni. Got these pliers. Otin nämä pihdit. Wrapped them up in paper. Käärin ne paperiin. Put the address of the garage. Panin siihen sen korjaamon osoitteen. Wrote a little note of apology inside. Kirjoitin pienen anteeksi pyynnön vielä sisään. Put a lot of stamps on. Ja panin paljon postimerkkejä päälle. Pushed it inside the postbox. Ja työnsin ne sitten postilaatikkoon. And he said, when I posted them in the box. Ja kun panin ne sinne postilaatikkoon. The whole burden lifted. Koko kuormani kohosi pois. And back he came and got right through with Hän tuli takaisin ja koki valtavan voiton Jumalan edessä. You see, he
He'd been trying for days. Hän oli yrittänyt päiväkausia. So when he just pointed his feet back where he'd come from. Ja kun hän vain käänsi jalkansa takaisin sieltä, mistä hän oli tullut. To go to the place where God left him. Mennäkseen siihen kohdalle, missä Jumala oli hänet jättänyt. God doesn't run away, friends. Ei Jumala lähde pakoon. Well, let me ask you. Salli minun kysyä sinulta. Where did some of you leave God? Missä joku teistä jätti Jumalan? Because some of you lost God somewhere down the line. Ja jossakin matkalla olet kadottanut Jumalan. If you lost him without knowing, that's a tragedy. Jos kadotit hänet tietämättä, se on murhenäytelmä. Like Samson. Niin kuin Simpson. Samson didn't know he'd lost the Lord. Simpson ei tiennyt, että oli kadottanut Herran. He went out full of faith again. Hän lähti jälleen täynnä uskoa liikkeelle. He said, I'll go out as before. Minä lähden niin kuin ennenkin. Oh, fix these Philistines. Ja pistä nämä filistialaiset järjestykseen. Didn't know that God had left him. Eikä hän tiennyt, että Jumalan henki oli hänet jättänyt. What way did he go after that? Miten hän siitä jatkoi? Well, they made it pretty bad for him. Hänen tilanteensa kävi aika vaikeaksi. But when did he get the power back? Mutta milloin hän sai voiman takaisin? When his hair grew again. Kun hänen hiuksensa jälleen kasvoivat. That's where he lost God. Siinähän hän oli kadottanut Jumalan. And they cut his hair off. Kun hänen hiuksensa leikattiin. I'm not suggesting you should grow your hair down to your face. En minä ehdota, että sinun hiuksesi täytyy tulla pitkiksi. This is especially for a Nazarite. Tämä on erityinen asia Nasiirille. But when he got back to the place of obedience. Ja kun hän palasi takaisin kuuliaisuuden paikalle. You know, people say, oh God, so far away. Ihmiset sanovat, Jumala on niin kaukana. He's not far away. Ei hän ole kaukana. He's like so close, you know. Hän on niin lähellä. But just go back to where you left him. Palaa vain sille paikalle, missä hänet jätit. And the barriers are gone. Ja esteet on pois. Kiitos Herralle. Where she was. Siinä, missä hän oli. And look at the rest of verse 7. Katsotaan seitsemän jakeen loppuun. They went on the way to return to the land of Judah. He käyvät tietä kohti Juudan maata. Well, maahan. For my friend, he only had to go to his car. Ystäväni täytyy palata vain autolleen. But for some people, they may have to cross the world. Mutta joidenkin ihmisten täytyy mennä poikki maailman. Well, thank God for jet planes. It doesn't take too long now. Kiitos Jumalalle, että näillä suihkukoneilla ei mene pitkä aikaa siihenkään. But as soon as she was on the way. Mutta niin pian kuin hän oli tiellä. When God could see, the heart has turned. Kun Jumala näki, että sydän oli kääntynyt. She's not going back now. Hän ei enää palaa. God began to work immediately. Jumala alkoi välittömästi toimia. And you don't read anything until she's on the way. Eikä lueta siitä mitään ennen kuin hän on tiellä. The whole scene is dead. Koko tilanne on kuollut. Until she's on the way. Kunnes hän on matkalla. Now, watch it quickly begin to happen. Katsokaa, miten nyt alkaa tapahtua. Immediately she senses her own need. Välittömästi hän tajuaa, kun hän tajuaa oman hätänsä. She thought she was so rich. Hän luuli olevansa rikas. I suppose she's dreaming of a dozen grandchildren. Ilmeisesti hän uneksi tusinasta lapsenlapsia. Now she sees the thing like it is. Nyt hän näkee tilanteen totena. She said, please go home to your mother's house. Girl. Hän sanoo, menkää takaisin äitinne kotiin. The Lord deal kindly with you. Herra olkoon teille laupias. Because you've been very kind to the dead ones and to me. Koska te olette olleet vainajille ja minulle laupiaita. And the Lord grant you that you may find rest. Ja suokoon Herra, että saisitte turvan. That's an old-fashioned way of saying. Se on vanhanaikainen tapa sanoa. The Lord grant to you to find a good husband. Herra suokoon teille hyvän miehen. Yes, that's why when it says in Matthew 11:28. Sen tänne Matteuksen 11:28. Come unto me, you that labor and are heavy laden. Tulkaa minun tyköni, te työtä tekevät ja raskautetut. I'll give you rest. Minä annan teille levon. I'll be the husband to you. Minä olen teille miehenä. No, that's the truth that's going to come up in this book if we get there. Se on totuus, joka nousee tästä kirjasta esiin, jos pääsemme sinne asti. That's just what Boaz did for Ruth. Juuri näin Boaz teki Ruthille. And the picture will open out very beautifully. Ja kuva aukenee hyvin kauniisti. But one thing at a time. Mutta yksi asia kerrallaan. Did you find rest with this eternal husband? Oletko sinä löytänyt tämän iankaikkisen aviomiehen luota levon? Have you not heard that the church is the bride of Christ? Etkö ole kuullut, että seurakunta on Kristuksen morsian? But if he is the husband. Mutta jos hän on mies. Then several things are implied. Niin silloin monia asioita tulee siitä. We not only fall in love with him. Me emme ainoastaan rakastu häneen. But we have to understand him. Vaan meidän tulee ymmärtää häntä. We have to walk in his ways. Meidän tulee vaeltaa hänen teitään. Meidän täytyy osallistua hänen kuormaansa. You see it so beautifully in the Song of Solomon, don't you? Se näkyy niin kauniisti korkeassa veisossa. When the girl falls in love with the king. Kun tyttö rakastuu kuninkaaseen. And they throw their arms round each other. Ja he syleilevät toisiaan. And she says, you know, with great delight. Ja tämä tyttö sanoo ihastuneena. Says to all the other girls. Sanoo muille tytöille. He's mine. Hän on minun. Oh, minun.
is a great day for her. Se on hänelle suuri päivä. There was 1,000 of them trying to get this fellow. 1,000 heitä yritti saada tuon kaverin. And she had got through the lot of them. Ja hän oli päässyt kaikkien niiden ohi. Sisaretta, the minun. He's mine. Hän on minun. Ah, yes, but you know the way you say it. Mutta tiedätkö, miten sinä sen sanot? Who's in the center? Kuka on keskipisteenä? Minun. I am in the center when I say that. Minä on keskipisteenä, kun niin sanotaan. Well, what about him, this marvelous bridegroom? Entä sitten hän, tuo suuremmoinen ylkä? Ah, he's wonderful. Hän on suuremmoinen. Ihmeellinen suuremmoinen. He's everything. Hän on kaikkea. Just like the way I see them praise God in the meetings these days. Aivan niin kuin näin ihmisten ylistävän Jumalaa näinä päivinä. Yeah, I see it all over the world. Joka paikassa ympäri maailma sitä näkee. Thank God for the charismatic renewal. Kiitos Jumalalle karismaattisesta uudistuksesta. There they are with their hands up. Siellä he ovat kädet ylhäällä. Praising the Lord. Ylistävät Herraa. Hän on minun. Hän on minun. Yeah, they're shouting this to the world. Huutavat tätä maailmalle. Kiitos Herralle. But you know what it shows? Mutta tiedätkö, mitä se osoittaa? It shows that they've only just fallen in love. Että ne ovat vasta rakastuneet ainoastaan. Mutta siellä on vielä pitkä tie kuljettavana. She is at the center. Koska tämä tyttö on itse vielä keskipisteessä. He's not gonna marry this girl. Eikä hän ota tätä tyttöä avioon. While she's at the center. Kun tämä pitää vain itseänsä keskipisteenä. You don't marry a girl like that. Ei sellaista tyttöä oteta vaimoksi. Pojat! You'll never marry a girl like that. Älä mene koskaan sellaisen kanssa naimisiin. You watch her carefully. Tarkkaile häntä huolella. And if she takes you around. Jos hän... If she takes you around to her friends and everywhere. Vie sinua ystäviensä tykö ja muualle. And if she says. Ja sanoo. He's mine. Hän on minun. You be careful, brethren. Varokaa, veljet. She's only just falling in love with you, that's all. Hän on vasta vain rakastunut ja siinä kaikki. But the real love is much bigger than mutta this. Todellinen rakkaus jotain paljon suurempaa. Kyllä. What needed to happen? Mitä tarvitsi tapahtua? Well, he was a very wise bridegroom. Hän oli viisas ylkä. Sometimes he just went away. Joskus hän yksinkertaisesti vain katosi. He didn't say he was going. Ei sanonut lähtevänsä. He just went. Hän lähti. Purposely. Tahallaan. Just to see what would happen to this minun. Nähdäkseen mitä tälle minun henkilölle tapahtuu. Yes. See, she was in a great romance. Hän oli todella suuressa romanssissa. And she had her arms around him. Käsi olivat syleilyssä. If a bridegroom is going to go to work, jos ylkä aikoo mennä työhön, he can't walk into the office or the workshop tomorrow. Ei hän voi kävellä toimistonsa tai työpajansa huomenna. And she's still hanging on there. Kun tyttö vielä riippuu hänessä kiinni. Hän on minun. Boy, boy. What a problem for the poor man. Mikä ongelma miesparalle. Sugar. Hän ravisti hänet pois. Seemed as if he'd gone. Näytti siltä, että hän oli mennyt. And he didn't tell her when he was coming back. Eikä sanonut, milloinka tulee takaisin. Just went. Lähti vain. Oh, I tell you, that did something for her. Ja se sai jotain aikaan hänessä. She began to understand. Hän alkoikin ymmärtää. She wasn't as important as she thought. Ettei hän ollutkaan niin tärkeä kuin hän itseään piti. Yes, I can't preach it all here. Ja minä voin tätä kaikkea teille saarnata. Study it for yourself. Tutki sitä itse. Why should I do all your homework? Miksi minun pitäisi tehdä sinun kotityösi? Look at the story at the end of Psalms. Katso kertomuksen loppupuolta sieltä Korkeaveisusta. It's completely changed. Tilanne on täysin muuttunut. I am his. Minä olen hänen. And now there's not the shriek of romance. Ja nyt siellä ei ole tätä enää romanssin kirkumista. Instead of that, there's the deep, genuine affection. Sen sijaan on syvää. Aito tunne. She began to see something. Tyttö alkoi nähdä jotain. This wonderful person. Tähän on suuremmoinen henkilö. He'd got into the center now. Ja nyt ylkä on tullut keskipisteeksi. What on earth did he fall in love with me for? Miksi ihmeessä hän minuun rakastui? Well, there's 1,000 others. Kun on 1,000 muutakin. What on earth did he fall in love with me for? Miksi hän minuun rakastui? Why should I be his inheritance? Miksi minä olisin hänen perintöosansa? That's Ephesians chapter 1, isn't it? Efesolaiskirjan ensimmäinen luku. We are his inheritance. Me olemme hänen perintöosansa. You know, when love starts, it's very self-centered. Kun rakkaus alkaa, se on hyvin itsekeskeistä. Eikö niin? Kyllä. When love starts, it's very self-centered. Kun rakkaus alkaa, se on kovin itsekeskeistä. I said when love starts, it's very self-centered. Sanoin kun rakkaus alkaa, se on hyvin itsekeskeistä. But when love grows up, mutta kun rakkaus kasvaa, aikuistuu. Self is put to death. Se oma minä pannaan kuolemaan. The person loved stands in the center.
Ja se rakastettu on keskipisteenä. I'm his and his desires to work. Minä olen hänen. Now she understood him. Nyt hän ymmärsi. Now she shared his purposes. Nyt hän osallistui Yljän suunnitelmiin. Now she shared his burdens. Nyt hän osallistui Yljän kuormiin. He took one look at her. Hän vain kerran katsoi häntä. Okay. I can marry her. Hyvä on, minä voin ottaa hänet puolisoksi. Why do you think the Lord's been preparing the bride for 2000 years? Miksi luet Herran valmistaneen seurakuntansa pari tuhatta vuotta? Because we're so self-centered. Koska me olemme niin itse keskeisiä. And we're so easily impressed with the world. Ja meihin tekee maailma niin äkkiä vaikutuksen. He wants to know he's the only bridegroom. Hän haluaa tietää olevansa ainoa ylkäm. That's why he never came to build a popular kingdom. Sen tähden hän ei tullutkaan rakentamaan suosittua valtakuntaa. Hey, kiitos. He came to build an eternal kingdom. Hän tuli rakentamaan iankaikkisen valtakunnan. And haven't you had times in your Christian life? Ja eikö sinun kristillisessä elämässäsi ole ollut aikoja? What's happened? What's happened? Sanot, mitä on tapahtunut? God's just been using me. Jumala on juuri käyttänyt minua. And now nothing will go right. Ja nyt mikään ei mene vikaan. And I, mikään ei mene hyvin. What's happened to the presence of God? Mitä on tapahtunut Jumalan läsnäololle? Lord, where are you? Herra, missä sinä olet? Hän on aivan siinä. Kyllä. What's the matter? Mikä on hätänä? He's watching. You see, your actions are good. Sinun toimintasi, tekosi ovat hyviä. But you don't understand a person by their actions. Mutta ihmistä ei ymmärretä vain heidän teoistaan. You understand a person by their reactions. Vaan ihmistä ymmärretään hänen reaktioistaan. Kyllä. Uh-huh. And you've thought out some lovely actions. Olet ajatellut jotakin suuremmoisia tekoja ja toimintoja. Come into church in the middle of the charismatic renewal. Tullaan seurakuntaan keskellä karismaattista herätystä. Hän suuremoinen, kiitos Herralle. And then. Ja sitten something happens. Jotain tapahtuu. And the reactions tell the whole story. Ja reaktiot paljastavat koko kertomuksen. They show who's growing and who's not. Ne osoittavat, ketkä kasvavat ja ketkä ei. I'm going to leave the church. Minä jätän tämän seurakunnan. Okay, make me. You better go. Parasta, että menet. If that's the reaction, jos se on reaktiosi, lähde vain. They've shown their real heart. Todellinen sydän paljastui. Oh, friends, I could tell you much. Minä voisin kertoa teille paljon. I've been a Christian for 42 years. Olen ollut kristitty 42 vuotta. And I've kept my eyes open for 42 years. Ja olen pitänyt silmäni auki 42 vuotta. And I've seen lots of things. Ja olen nähnyt paljon asioita. Yes, the Lord grant you rest. Herra, antakoon teille levon tai turvan. She kissed them and lifted up their voice. Hän suuteli heitä. He korottivat äänensä ja itkivät. And they said to her. Sanovat hänelle. Surely we will return with you to your people. Me seuraamme sinua kansasi luo. Both of them said it. Molemmat sen sanoivat. But you know the story, don't you? Mutta tunnet kertomuksen, eikö niin? Carefully, friends. Kuuntele tarkoin. I'm on the last minute. Minä olen nyt viimeisessä minuutissamme. Don't miss this last minute. Älä nyt hukkaa tätä viimeistä minuuttia. They both said the same thing. Molemmat sanoivat saman asian. We'll return with you to your people. Me tulemme sinun kansasi luo. But a little bit further down the story. Mutta vähän myöhemmin kertomuksessa. One goes back to Moab. Toinen palaa Moabiin. But the other one had left Moab forever. Mutta toinen oli lähtenyt Moabista lopullisesti. Kyllä. Well, we're going to look at that tomorrow morning. Katsomme sitä huomenna aamuna. Yes. You see, you must understand. Näetkö, sinun tulee ymmärtää. People have sat here before you. Ihmiset ovat istuneet täällä ennen sinua. It's been my privilege to be here many times. Minulla on ollut etuoikeus olla täällä monta kertaa. And I always watch carefully those who come. Ja minä aina tarkkailen niitä, jotka tulevat. And I can tell you this. Ja voin sanoa tämän. There are some who've sat here. Täällä on joitakin, jotka ovat istuneet. Rejoicing in the word. Iloiten sanasta. Oh, yes, we will go on with Juu, me lähdemme Jumalan mukaan. I think of one. Ajattelen yhtä, who was a leader at that time. Joka oli siihen aikaan johtamassa. You know where he is tonight? Tiedätkö, missä hän on nyt? Denying Christ. Hän on kieltämässä Kristus. Vapakirkolainen. Denying Christ. Kieltämässä Kristuksen. Far from God. Kaukana Jumalasta. His marriage smashed. Hänen avioliittonsa on hajonnut. En minä häntä tuomitse. I think it's a tragedy. Minusta se on vain murhenäytelmä. These things are made manifest in time. Nämä asiat tulevat ilmi aikanaan. Yes. In the heat of the moment. Hetken lämmössä. We'll go with you. Me tulemme mukaan koko tien. Yes. It wasn't long. Mutta ei mennyt kauaa. The one went back to Moab. Kun toinen palasi Moabiin. But thank God for the other. Mutta kiitos Jumalalle siitä toisesta. Yeah.
pray. Rukoilemme.